Joo. Downloading my web 3.0. Tuo MV2 at the my menu. Joo, koko ajan. En usko. En mä tiedä. Niin. Ota se poista mua kaverista. Toviäkkiä mä en mennyt. Se lähti mulle viestiä. I can host CFG menu if you want. No joo. Voi hostaa CFG. Lähetä. Ja mä sanoin sille jo. Sanoin, voi niinku pitää pistää sen jälkeen. Pystyy hostaa. Hahaha.